nimi on siis Ossi Lehto ja mä oon 29-vuotias ja mun koulutus, mä oon kauppatieteen kandi ja oon lukenut yritysjuridiikkaa itse asiassa ja muuta kaupallista hommaa ja sitten mitäs muuta. Työelämä on takana aika pitkä pätkä mulle jo itse asiassa. Mä oon ollut tätä aina Hilti Suomella ja on toiminut yrittäjänä ja konsulttina ja niin poispäin. Ja itse asiassa tausta on niinku tämmöisessä remonttibisneksessä, eli perheen remonttifirmassa, pienessä semmoisessa ollut ikäni töissä. Ja sieltä sitten tää ala on ikään kuin tuttu mulle. Itse olen tehnyt paljon asennushommia, laattahommia ja kaikkea muuta, mitä remontteihin liittyy. Käytännössä teen paljon asiakashankintaa, eli me hankitaan asiakkaita erilaisista tapahtumista, messuilta ja sitten standeilta ja sitten myös ihan puhelimitse, eli telemarkkinoinnin keinoin. Ja käytännössä työ on hyvin vaihtelevaa ja ideana on meillä siis se, että me kerrotaan tästä meidän ilmaisesta suunnittelupalvelusta meidän asiakkaille. Ja myös kerrotaan, eli sekä hankitaan asiakkaita että yhtä aikaa sitten markkinoidaan firmaa joka paikassa, missä sitten ollaan. Perinteinen työpäivä on melkein sitä, että tullaan aamulla töihin tai sitten puolelta päivin, riippuu siitä, mitä sinä päivän tehdään. Jos mennään standille illalla, niin silloin tullaan vasta puolelta päivin duuniin ja sitten soitellaan edellisen päivän kontaktit läpi ja muu. Ja pyritään buukkaamaan asiakkaat sinne kalentereihin. Eli näiden tämän standin jälkeen niin asiakkaitahan jää paljon soitettavia ja nekin pitää hoitaa seuraavan päivänä. Sanonko, että hyvin semmoinen, tai jossa arvostetaan niin paljon omaa aktiivisuutta. Että pitää tehdä paljon töitä ja myös olla hyvin etuvetoinen, että osaa itse keksiä asioita, niin silloin kyllä tulee huomatuksi ja näin ollen myös sitten on oikeassa paikassa. Mut voisi sanoa, että erittäin avoin ilmapiiri ja erittäin semmoinen kunnianhimoinen ja tuloshakuinen ilmapiiri on ehdottomasti, mutta todella positiivista ja todella hyvä henki meillä on kyllä töissä ollut.